Mä oon alkanut tulee nyt joskus 10 aikaa salille. Et ennen mä tulin joskus 6 tai sitten joskus 7 aikaa. Nyt kun ei ole lunta, niin mä oon tullut pyörällä. Ja se on ollut kiva, kun saa siinä samalla kardioa. Mut sitten kun mä oon nyt tullut vähän myöhemmin salille, niin täällä on ehkä vähän enemmän ihmisiä. Niin se on vähän ärsyttävä. Onneksi täällä ei tänään ole hirveästi. Tää musiikki täällä salilla on ihan ääs. Mut mä haluan tänään keskittyä siihen, että kun tehdään vinapenkkiä, niin pidetään ne kädet silleen, ei näin, vaan tälleen. Mä oon joskus aikaisemminkin jossain bulk-videossa puhunut siitä, mutta siihen, että pitää ne kädet siellä sisällä, mutta niin mä oon vaan unohtanut tehdä sen tai silleen. Okei, lämpösetti. Okei, toi tuntuu hyvältä. Okei, mä en tiedä mitä mä en ennen tajunnut sitä, mutta kaikki mitä mun pitää tehdä on vaan pitää nää käsipainot silleen 45 asteen kulmassa, kun mä oon tässä. Ja pitää ne siinä samassa asteessa täällä ylhäällä. Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away. You said I'd fly anyway, but I keep on falling. You said I'd fly anyway, but I keep on falling. But I keep on falling. Ops. Mä sen painan tohon, niin se vähän sattuu. Mä en viitti puskea ihan täysin, koska tohon mun olkapäähän saattaa sattua, kun se meni sieltä joskus viime vuoden lopussa. Aamupaino oli tänään 83,8. Ekaa kertaa alle 84. Joo, mä söin eilen aika vähän, tai vähemmän kuin normaalisti. 2100 kaloria. Mä söin mun vikanaterian joskus puoli yhdeltä. Mä söin tänään aamupalaksi 400 grammaa jauhelihaa ja 6 kananmunaa. Siitä tuli joku 1500 kaloria. En oo syönyt siis hiilareita johonkin yli 2 viikkoa. Ja sitten vielä muutama sitten näitä per puoli. Ja sit se varmaan siinä. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Mun pitää ehkä perua ne mun sanat, mitä mä sanoin siinä alussa, että mua ärsyttää, kun täällä on ihmisiä. Kun täällä on enemmän ihmisiä, niin sit niinku tottuu siihen, että pystyy puhua silleen, tai pystyy jäppäämään, vaikka vieressä on ihmisiä. Niitä ei oikeesti edes kiinnosta, mitä sä niinku puhut, ja silleen, että se on jopa niille silleen kiva, että siinä on vieressä joku, joka puhuu jotain randomia, tai silleen, tiiäks, että niitä saattaa kiinnostaa myös, että mitä mä teen. Tai ainakin, jos mun vieressä olisi joku tyyppi, joka tekisi jotain videoa ja sit se puhuisi jostain sen kaloreista, niin sit mä silleen, okei, kiinnostavaa. Okei, mut 6 kiloa ja sitten tehdään vielä käsipainoilla. Aloitetaan vasemmasta, se on ehkä vähän heikompi. And I'm close to hit the ground. You said I'd fly away. You said I'd fly anyway. Okei, mä tein molemmilla 12, mutta oikealla kädellä noin hidat toistot meni ihan iloisesti. Okei, spammataan vielä vähän näitä, että saadaan kunnon hyvä pumppi.
kattopumppi. Okei, musta nyt on hyvä pumppi, ainakin olkapäissä. Rinnalle mä en tehnyt hirveesti. Olkapäähän alkoi sattumaan. Mä en tiedä, pitäisikö pitää kokonaan taukoa tosta olkapään käytöstä. Tai no, ei ehkä olkapään käytöstä, koska nää ei niinku satu. Mut tää liike sattuu vähän. Niin, mä en tiedä, pitäisikö mun koittaa parantaa toi olkapää silleen lopullisesti. Vai onks mä siis vaan silleen, että okei, mun on pakko liftata. Let's go. Onks tuosta vähän? Okei. And I'm close to hit the ground. You said I'd fly away. You said I'd fly anyway. But I keep on falling. You said I'd fly anyway. But I keep on falling. Okei, sitten pyöräilen kotiin. Mä selitin vissiin viime videossa, että mä kokeilen syödä nyt vain 2 ateriaa päivässä. Mä söin aamupalakseen 700 grammaa jauhelihaa ja 6 kananmunaa. Niin mulla on vielä 1000 kaloria jäljellä. Niin sitten mä syön, kun mä menen kotiin, niin varmaan joku 10 kananmunaa ja siihen vähän voita. Ja se on mun päivän vika-ateria. Ja kello ei ole 12 edes vielä. Eli se tarkoittaa, että mä en syö yli 7 tuntia ennen kuin mä menen nukkumaan. Joo, moro.